Ja tänään testissä Estrella Jam olut. Ja oluen maistelun aloitamme sillä, että avaamme korkin ja kaadamme oluen lasiin. Aivan. Kiitos. Erittäin vaalea. On kyllä erittäin vaalea ja kirkas. Keltainen. On kyllä keltainen. Parempaa keksi. Suhteellisen kestävä vaahto. Että on sutli vähän enemmän vaahtoa, mutta se... Joo, kyllä pitkäikäinen on vaahto. Ja kyllä aika sakeaa. Sitä muuta osaa sanoa kuin, että se on raikas. Joo, raikas. Maistetaan. Ihan hyvä makusta. Ja tasapainoinen maku. No joo. Kyllä tämä on onnistunutta. Tässä on sitä humalaa, mutta sitä on juuri sopivasti. Joo. Kyllä. Et se ei jää se humalan katkera maku ei jää suuhun sen jälkeen, kun olut on nielty. Ja se on erittäin hienostunutta. Mä ehkä löydän tosta mausta hivenen aavistuksen banaanimaisuutta. Ja sit semmoista tiettyä leipämäisyyttä. Ja joo. Kyllä tää on raikas niin kuin tuoksultaan ja sitten makumaltaan on aika semmoinen. Ei tässä nyt silleen mitenkään maailman moniulotteisin maku on, mutta ihan jees. Tasainen kyyti. En osaa millään tavalla kuvata. On aika vaikea. On vaikea kyllä. Kyllä, että... Tähän mä antaisin tälle arvosanaksi. Ulkomuoto miellyttää silleen ihan kiva väri ja sitten toi vaahto ihan hyvä. Tuoksu on semmonen aika ihan jees, tosin ei mitenkään erityisen semmonen rikas, eikä tosin makukaan, vaikka se on raikas ja sellainen ihan miellyttävä. Enkä tästä havaitse mitään semmosia suurempia virhemakuja tai silleen. Ehkä tää voisi olla vaikka semmonen 5/10 minulta. Mielipide. Minä pidän tästä oluesta. Tämä on erittäin miellyttävän makuinen. Ja se riittää jo erittäin pitkälle. Väri on tosi vaalea. Ihan hienon väristä. En tiedä millä tavalla saadaan tämä väristä tuotetta tehtyä. Ja maku on mitä miellyttävin. Tällä lailla sopiva viileänä erittäin hyvä juoma. 8.